täällä ollaan nyt Norjan puolella. Tää on tosiaankin jotain aika liukasta tämä tie. Tosiaankin ei ole enää Suomen puolella. Tää on tämmönen aika rapsakka keli. Näkyy, mä olen aika korkea tällä hetkellä. Täällä tämmönen keli täällä on. Niin muutama 10 kilometriä ollut tämmöstä tuommoista puustua, että tuommoista vaivaiskoivua vaan mitä tuo onkaan. Mutta tästä vielä jatketaan tuonne päin. Täällä ollaan Norjan puolella jonkin verran. Ensimmäinen kaupunki kyllä, mikä onkaan. Tässä on kirkkoa. Tosi korkea kirkko. Ja tuolla on vissiin käynyt. Noin. Tuolla näkyy noita asutuksia. Ja tosi kaunista niinku seutua. Niinku nuo talot on niinku rakennettu tuommoisen niinku aaltoilevasti. Tosi niinku komia on. Ja tuolla päin on Suomi. Ja täällä on noita Norjan maa jatkuu tuonne. Ja tuo tie vies minne. Jos olisi vain varaa ja tuota mahdollista, niin mä vaan jatkasin tuonne ja tuonne niin paljon kuin tutkisin vähän maailmaa, mutta raha on noita rajoitetusti ja aikaa on kans, että tosi komia kirkko tässä on. Tämä on niin kuin, no, en mä tiedä, mutta luullakseni tämä on oikein semmoinen norjalaistyylinen. Tästä vissiin käännytään takaisin Suomen puolelle menee. Tämä oli tämmönen reissu.